Heippa hei! Pitkästä aikaa jälleen kerran. Mutta terveisiä täältä metsämökin rauhasta. Tänään on aika kirpakka pakkanen. Mittari näytti aamulla -15. Että mökkiä on kyllä saanut nyt lämmittää kyllä ihan olan takaa. Ja silti se oli yön aikana tippunut 6 asteeseen. Mutta oli sentään plussalla. Myös tuo lammenjää. Se oli jo aika sitkeää, kun petkeläällä sitä hakkasin auki. Mutta että vielä se ei kuitenkaan kestäisi kävelemistä. Mutta että jos nyt pakkaset jatkuu tätä menoa, niin eipä siinä kauaa mene, kun siihen saa sitten ihan sahata avannon. Että talvi on kyllä tullut vihdoin ja viimein. Marraskuuhan on ollut ihan tolkuttoman harmaa, mutta että nyt näin marraskuun loppuun niin saatiin sitten ihan kunnon pakkaset ja talven tuntua. Niin se on kyllä aina niin ihana. Eilen tuli lämmitettyä saunaa. Oli ihan mielettömän kaunista käydä illalla tuossa jääkylpyssä täysikuun loisteessa. Että nämä on kyllä niitä ihan spesiaalihetkiä täällä. Että mä tykkään kyllä ihan valtavasti olla täällä talvisin, että vaikka tuo lämmittäminen viekin aikaa ja paljon puuta, mutta sitä varten näitä puuhommia täällä tulee sitten ilolla tehtyä. Mutta joo, nyt sain vihdoin ja viimein nuo viimeisetkin pöllit tehtyä klapeiksi ja hyvä niin, koska tuo minun hakkuupöllikin sanoi itsensä irti. Mä oon vähän miettinyt, että mistä ihmeestä noita saisi uusia, koska ei nyt tuota varten viitsisi mitään isoa puuta kaataa. Ja minun niin harmittaa, kun se tuulen kaato iso kuusi, niin en sitten silloin muistanut sitä, että minun piti tehdä siitä sitten, olisi saanut pari hyvää hakkuupölliä. Ja viikko sitten tuli poltettua risuja tuosta. Tuossa oli ollut jo ties kuinka monta vuotta vanhoja jotain epämääräisiä kasoja, niin ne sai nyt kans tuosta pois. Niin on kyllä niin siistin näköistä nyt. Mut niin, ne minun suuret suunnitelmat. Minä pitkään pohdin, että mitä minä oikein teen, mutta sitten hoksasin, että eihän minun ole nyt pakko mitään päättää, että minä menen vähän katselemaan ja fiilistelemään. Mutta siis minun on tarkoitus tammikuussa aloittaa metsäopinnot ja tarkemmin tähdätä metsuriksi, koska tästä kaikesta metsäpuuhailusta on vaan tullut niin intohimo, missä viihtyy ja nauttii kyllä koko syömästäni. Niin sitten tuumi, että no miksei. Tosiaan tammikuussa alkaa sellainen, se on siis lähinnä metsän omistajille tarkoitettu tällainen koulutus, vuoden kestää ehkä, mutta että siinä on sitten kuitenkin ohella kaikkea näitä metsänhoitohommia. Ja minä sen opettajan kanssa keskustelin, niin saatiin kyllä ihan hyvät suunnitelmat, että pitää sitten vaan enemmän tehdä näitä metsuriin liittyviä opintoja, mutta että se nyt on lähinnä sit siellä metsässä olemista ja se ei nyt haittaa,
Ja toki siellä koululla on myös omia metsiä, mutta että ajatus on se, että hoitaisiin omia metsiä. No, minulla nyt ei ole niin kovin suuria nämä metsät, mutta on tuossa toi yksi osa, mikä kyllä kaipaa raivaussahaa ja sitten on läheisillä, kenellä on kyllä metsää, mitä saa mennä hoitamaan. Ja lisäksi minun setä on metsuri, niin ollut, niin varmaan sitten sieltä sitten saan kanssa jeesiä. No niin, tämmöisiä ajatuksia minulla on tulevaan. Mutta että se mitä tässä nyt pohdin oli, kun vuosi on ollut aika raskas, niin jaksaako lähteä mihinkään uuteen. Mutta että tätä on aina parina iltana viikossa ja viikonloppuisin, niin joka toinen viikko, niin eiköhän se siitä. Mennään ainakin nuuhkimaan, että millaista se voisi olla. Niin, sellaisia suunnitelmia. Ihan innolla ja mielenkiinnolla odotan sitten, että mitä kaikkea se oppi tuo tullessaan. Oppi nyt ei koskaan ole pahasta, niin. Joo. Mutta varmasti niitä aiheita kyllä tulee näkymään sitten täällä enemmänkin, että on kiva sitten kertoa, että mitä kaikkea siellä on tehty. Mutta tässä alkaa tulemaan vähän vilu, kun on paikallaan, joten miepä nyt taidan mennä vielä tosiaan savusaunaa siivoskelemaan ennen kuin tulee pimeää. Kiitos tosi paljon, kun katsoit tämän videon. Toivottavasti tykkäsit ja me taas nähdään pian.